Thank you.
paljon joo. Komea ryhtinen. On pois. 59. Marikka 59. Karinta Rinsala, sinua odotetaan toimiston edessä. Lampela, sinua odotetaan portilla. Parissa henkilöautossa, eli Siis painoskuun.
597. Lastenkassiin. Vielä pehmeä. Henkilöautosta YTL, Pirhi Kauno, Lauri 83. Niina, hei. No. Mä kirjoitin sen äskeisen väärällä. Joo, onks teillä hätä? Niin, niin. Kerro.
mä nähdä, ettei sen jalkoja tarvitse. Se on 50
Satakunta on Suomessa verrattain. Sillä nyt 5 minuuttia sinne tai tänne, niin se ei teitä heitä mihinkään. Mä en mahan nyt kyllä sitten mitään.